Me nähdään GTA 6 traileri joulukuun aikana. Ja tää on nyt ihan oikeesti totta. Tää on Rockstarin virallinen Twitteri. Tosi paljon on ollut koko ajan spekulaatiot siitä, että milloin siihen GTA 6 tulee. Ja kaikki liikkerit sun muut tekee koko ajan videoita, että joo, no niin, jee. GTA 6 tulee tällöin ja noin. Mutta nyt Rockstar on oikeesti twiitannut ihan official Twitterillä, että ensi kuussa ne juhlistaa 25-vuotispäivää ja ne haluaa kiittää kaikki pelaajia YMS. Ja sit kun rullataan tänne vähän alaspäin, niin täällä lukee, että Early December. Mä itse asiassa käänsin tän twiitin, koska meikäläinen on hyvä englannissa, mutta siis kuitenkin GTA 6:sta tulee ensimmäinen traileri joulukuun aikana. Ja siis tätä on oikeesti odotettu ihan hemmetin kauan, siis todella kauan. Hei, heittäkää veikkaus tonne, että milloin oikeesti sit se itse GTA 6 tulee, koska yleisesti kun traileri on tullut, niin sit on mennyt vuosi kaksi ennen kuin se oikeesti on tullut se peli. Mutta nyt myös huhutaan sitä, että se tulisi jo ensi vuonna se peli, mutta saa nähdä. Mutta tää on oikeesti iso juttu. Ihan vaan senkin takia, koska tästä on spekuloitu niin kauan ja tätä peli on odotettu ihan hemmetin kauan. Meikäläinen esimerkiksi on odottanut GTA 6 ihan hemmetin kauan ja toi traileri tulee oikeasti olemaan tosi iso juttu. Ja mä tuun oikeasti reagoimaan sen traileriin sitten kun se joulukuussa tulee, joten hei, pistäkää tää kanava tilaukseen ja katsotaan kun ensimmäiset GTA 6 videot. Kertonut kommenttia, että kuin innoissa sä oot siitä, että näette GTA 6 traileri hyvinkin pian.